Herra, me ylistämme ja palvomme sinua ja koroitamme sinua, Jeesus Kristus, joka olet meidän pelastaja, parantaja ja tänäänkin täytät meitä voimallasi Pyhän Hengen kautta. Herra, me olemme kiitollisia siitä, mitä olet tehnyt viimeisen viikon aikana ja viimeisten päivien aikana. Ja olemme nähneet, että Herra, sinä olet tehnyt ihmeitä meidän keskuudessa. Herra, ihmisiä on tullut uskoon, uudistunut ja monenlaista parantumista, eheytymistä. Ja Herra, me annamme kaiken kunnian siitä sinulle. Me palvomme sinua ja ylistämme sinua ja tunnustamme tässäkin hetkessä, aamujumalan palvelushetkessä, me tarvitsemme sinua ja sinun henkesi ohjausta ja johtoa. Kiitos, että armollinen Jumala liikkuu täällä meidän keskellämme. Ja me tuossa ehtoollisella saimme yhdessä olla ja saimme olla puhdistuslähteillä, niin kiitos, että saamme myös olla ylösnousemus voiman lähteillä. Pyhä Henki, liiku, vaikuta tahtomista ja tekemistä ja kirkasta meille Kristusta tahtomallasi tavalla. Kiitos, että sinulla on hyviä ajatuksia meitä jokaista kohtaan. Ei turmion eikä tuomion ajatuksia, vaan siunauksen ajatuksia. Herra, kiitos, että siunaat myös tämän yhdessäolohetken, kun katselemme sinun sanasi. Ja kiitos, että siinä on sinun siunauksesi. Olet sitoutunut olemaan siellä paikalla ja ihan läsnä ja ihan konkreettisella tavalla voimme tuntea, että sinä, Herra, olet täällä meidän kanssamme ja yhdessä saamme, Herra, kokea sitä, miten suuren Jumalan kansana, lapsina, perheväkenä saamme kokea runsasta Jumalan siunausta ja isän semmoista suloista, rakastavaa läsnäoloa. Jeesuksen nimessä ja veressä me saamme kaikki olla siunattuja Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimen. Amen, amen, halleluja, halleluja. Me palvomme yliluonnollista Jumalaa, joka tekee ihmeitä kansansa keskellä. Myös täällä Uuraisilla Jumala toimii. Ihan niin kuin siellä muistamme, Jeesus oli pienestä kaupungista, Nasaret. Siellä Natanael muun muassa sanoi, että voiko Nasaretista tulla mitään hyvää. Ja mehän emme ajattele näin, etteikö täältä voisi tulla hyvä. Me tiedämme sen, koska Jumalalla on hyviä ajatuksia tätä paikkakuntaa kohtaan. Ja olemme nähneet tässä ihan viime viikkojenkin aikana, miten Jumala toimii ja on tehnyt ihmeitä. Tervetuloa myös sinne nettipäätteen äärelle. Herra, siunatkoon sinua runsaasti pelastavalla, parantavalla ja hengellä kastavalla läsnäololla. Eli Paavalin toinen kirje Timoteukselle luvusta 2 Jeesuksen Kristuksen nimessä. Tällä kertaa, jos jaksat, niin nouse kanssani vähäksi aikaa ylös. Se on mukava vähän välillä seistä, jaksaa sitten istua, kun pastori oikein innostuu, niin sitä ei tiedä, jos se alkaa kolottamaan vielä sitten. Vahvistus siis poikani siinä armossa, eli Paavalin toinen kirje Timoteukselle luku 2 Jeesuksen väkevässä nimessä. Vahvistus siis poikani siinä armossa, joka on Kristuksessa Jeesuksessa, ja minkä olet kuullut minulta, ja minkä monet ovat todistaneet uskossa luotettaville miehille, jotka sitten ovat soveliaita muitakin opettamaan. Kärsi vaivaa niin kuin ainakin jalo Kristuksen Jeesuksen sotamies. Ei kukaan, joka sodassa palvelee, sekaannu elatuksen toimiin, sillä hän tahtoo olla mieliksi sille, joka on hänet palkannut. Ei hän sitäkään, joka kilpailee seppelöidä, ellei hän kilpaile sääntöjen mukaisesti. Peltomiehen, joka vaivan näkee, tulee ennen muita päästä osalliseksi hedelmistä. Tarkkaa, mitä sanon. Herra on antava sinulle ymmärrystä kaikkeen. Muista Jeesusta Kristusta, joka on. Ja piste, piste, piste. Me jätämme tällä kertaa sen siihen. Ole hyvä ja istu alas. Minua siunaa tämä viimeinen sana jo pelkästään. Vaikka tänään mitään muuta en saarnaisi, päästin ulos suustani tuon, että Jeesus Kristus, joka on. No siinä tuli useampi, mutta erityisesti tuo, joka on. Ja haluan sanoa sinulle, ystäväni, Jeesus Kristus on tänäänkin pelastaja. Hän on tänäänkin parantaja. Hän tänäänkin elää, vaikuttaa tahtomista ja tekemistä sinun sisäisessä maailmassa. Hän tänäänkin kastaa meitä voimallaan. Tänäänkin hän meitä siunaa, vapauttaa erinäisistä kahleista. Ja mitä hän nyt hyväksi näkee tänään meille olla, niin me ilolla otamme kaiken sen hyvän vastaan.
koska me tiedämme, että hänellä on parhaat aivoitukset meitä jokaista kohtaan. Eikö näin ole? Aamen. Aamen. Vahvistus siis poikani ja tyttäreni siinä armossa, joka on Kristuksessa. Paavali kirjoittaa muun muassa Tiitukselle, voidaan ihan katsoa tuosta noin, tuosta kun mennään vähän eteenpäin. Tiituksen kirje, ensimmäinen kirje siellä toisessa luvussa itse asiassa sanotaan näin, tämä liittyy tähän asiayhteyteen, vahvistumiseen armossa. Täällä sanotaan näin jakeessa 11, eli Paavalin kirje Tiitukselle, luku 2 ja jakeesta 11. Ehkä luetaan tuo jae 12 ja ehkäpä jopa 13, katsotaan. Sillä Jumalan armo on ilmestynyt pelastukseksi kaikille ihmisille ja kasvattaa meitä, että me hyljäten jumalattomuuden ja maailmalliset himot eläisimme siveästi ja vanhurskaasti ja jumalisesti nykyisessä maailman ajassa, odottaessamme autuallisen toivon täyttymistä ja suuren Jumalan ja vapahtajamme Kristuksen Jeesuksen kirkkauden ilmestymistä. Ei tätä voi jättää kesken, sori, vielä mennään. Hänen, joka antoi itsensä meidän edestämme lunastaakseen meidät kaikesta laittomuudesta ja puhdistaakseen itselleen omaisuudeksi kansan, joka hyviä tekoja ahkeroitse. Puhu tätä ja kehoita ja nuhtele kaikella käskyvallalla. Älköön kukaan sinua halveksiko. Halleluja, tämähän muuten rohkaisi minua muuten puhumaan niin kuin sana sanoo. Amen. Tässä Tiitusta opetetaan siitä, että Jumalan armo kasvattaa meitä ja sen seurauksena mitä tapahtuu? Me hyljätään jumalattomuus, synnillinen elämäntapa ja haluamme elää puhtaasti ja pyhästi. Mikä sen saa aikaan? Jumalan armon sisäistäminen ja ymmärtäminen, ei vaan täällä jossakin pään tasolla, vaan että se menee tänne sydämeen saakka. Mikään ei saa sinua elämään niin puhtaasti kuin se, että kun Pyhä Henki maalaa ristiinnaulitun Jeesuksen Kristuksen sinun sisäiseen maailmaan, mutta samalla myös sen Jumalan armon ja rakkauden, joka tuolta ristin miehestä tänäänkin haluaa paistaa sinun elämääsi. Ei syyttäen, vaan rakastaa, hän tänään sinua katselee. Ja kun Pyhä Henki saa näyttää Jumalan pojan Jeesuksen Kristuksen ja hänen armonsa syvyyden sellaisena kuin se on, me haluamme elää puhtaasti ja pyhästi. Ja sen saa aikaan Jumala. Jumala edellä käsin valmistaa ne hyvät teot, joissa voimme kulkea. Toisin sanoen, kun Jumalan armo saa kasvattaa meitä ja Pyhä Henki meitä ohjaa ja johdattaa, meillä ei ole läheskään niin paljon aikaa elää siellä synnissä niin sanotusti, tai joutua siihen kiusaukseen, saati sitten ajautua siinä kiusauksessa syntiin. Täällä muuten sanotaan, että me saamme ihan ahkeroida tehdessämme hyviä asioita. Täällä sanotaan näin, että puhdistaakseen itselleen omaisuudeksi kansan, joka hyviä tekoja ahkeroitsee. Halleluja! Mitä haluan tänään sanoa? Sinulla on armollinen Jumala. Ja armo haluaa nostattaa ja kasvattaa sinut, että voisit nähdä Jumalasi sellaisena kuin hän on. Se on ensimmäinen kohta. Oletko jo nyt siunattu? Sano aamen, jos uskallat. Aamen. Toisessa jakeessa sanotaan näin. Ja minkä olet kuullut minulta ja minkä monet ovat todistaneet uskossa luotettaville miehille, jotka siten ovat soveliaita muitakin opettamaan. Anteeksi, unohdin toisen jotka sitten ovat soveliaita muitakin opettamaan. Ja tässä jotenkin tulee se ajatus voimakkaasti, että mehän monesti saatamme ajatella helluntalaisena tai yleensä uskovaisena tai jopa omassa seurakunnassa niin, että kyllä minun valot on sen verran kirkkaammat kuin tuolla kanssamatkustajalla. Voi olla, että et tällä tavalla suoraan edes löydä itseäsi sieltä, mutta kyllä sinun käytöksestäsi joskus se on tullut esille. Ja myös minunkin käytöksestä. Jos me olemme rehellisiä, me joskus olemme tähän hairahtuneet, että minun valot on niin kirkkaat. Halleluja. Tuo on muuten aika kirkas valo tuolla, joka nyt. Ja voi olla, että se meidän valo on niin kirkas, että se häikäisee vähän muita ja jopa on ajamassa muita sitten vähän sitä
mestarin tieltä sivummalle. Ja Herra armahtakoon meitä, että ymmärtäisimme, että voi hyvin niin olla. Ja jopa monesti, että sillä naapurilla onkin paljon kirkkaammat valot. Ja meille jokaisella on avautunut jonkin verran Jumalan sanasta. Ja Jumala antakoon meille ymmärrystä, että voimme myös ottaa oppia muilta ja ymmärtää sen, että me tarvitsemme toinen toisiaan. Me tarvitsemme Jumalan miehiä ja naisia rinnalla, että voimme yhdessä toinen toisiltamme oppia. Aamen. Ja minkä olet kuullut minulta ja minkä monet ovat todistaneet uskossa luotettavilla miehillä. Toinen asia, mikä tästä selkeästi tulee, opetus, lapseuttaminen. Kun sinä jotakin tiedät Jeesuksesta, niin siirrä sitä toisille ihmisille. Joo. Ja sitten vielä otat sitten vastaan sinä, joka saat ottaa vastaan sitä jumalallista tietoa ja taitoa. Ja joskus se on vaan, että kun me istumme toistemme vieressä, niin voi välittyä jotain. Ei siinä tarvita mitään semmoisia tiettyjä tärinöitä ja värinöitä. Ei se haittaa. Kyllä me muistetaan Raamatussa, kun yhtäkkiä jotakin tapahtui, niin paikka vävähti, vapisi. Raamatussa kerrotaan, eikö niin? Tai tuli niin kuin yhtäkkiä, toinen kohta, missä oli yhtäkkiä, tuli väkevä tuulispää, Pyhän Hengen läsnäolo tuli sinne. Joo. Eli voi vähän tuulihumista vähän enemmänkin, tai voi vähän tärähdellä ja värähdellä. Mutta se on tärkeää, että otat vastaan sen Jumalalta, jota hän sinulle haluaa antaa armossa ja hyvyydessään henkensäkin kautta. Kolmas kohta. Käy silleen suht rytmikkäästi läpi ja sitten pysähdyn yhteiseen jakeeseen, jos en pysähtyä. Kärsi vaivaa niin kuin ainakin jalo Kristuksen Jeesuksen sotamies. Luen vielä toisen versin 4. Ei kukaan, joka sodassa palvelee ja sekaannu elatuksen toimiin, sillä hän tahtoo olla mieliksi sille, joka on hänet palkannut. Eli kärsi vaivaa on tämä ensimmäinen. Ja tämä oikeastaan tämä vaivan kärsiminen, niin tämä toistuu tässä useamman kerran. Hukkasin jo muistilappu, mulla oli siinä kaikki nuo värsitkin laitettuna, että missä ne oli, mutta se hupsahti jonnekin. Joka tapauksessa luet kotona, niin sieltä löydät siellä sanotaan muun muassa näin, että jonka julistamisesta minä kärsin vaivaa, jakeessa 9, ihan kahleisiin asti, siellä Paavali toteaa. Jos kärsimme yhdessä, saamme hänen kanssaan myös hallita, se on 12 jae siellä. 10. jae sanoo, sillä siitä syystä minä kärsin kaikki valittujen tähden, että hekin saavuttaisivat pelastuksen. Eli siellä toistuu toi, että myös uskovina meidän täytyy niin kuin antaa ajastamme ja itsestämme ja joskus kärsiä vaivaa niin kuin kelpo sotamies. Ja sotamiehellä on hyvin tuttua myös itsekuri. Toisiaan. Niin tässä sanotaan, että se, joka sodassa palvelee, ei sekaannu elatuksen toimiin, sillä hän tahtoo olla mieliksi sille, joka on hänet palvellut. Eli Jumala antakoon meille viisauden ja ymmärryksen, että löytäisimme ne palvelupaikat, missä Jumala erityisesti haluaa, että me palvelemme. Ja se voi elää, se kutsumus saattaa elää, että on aika tehdä jotakin ja panostaa siihen erityisellä tavalla ja sitten on jotakin muuta. Mutta minä olen huomannut yhden niin kuin selvän niin kuin lääkkeen tähän, että mistä tiedän, mikä on minun kutsumukseni. Oikeastaan yksi asia. Rukous. Se on muuten väkevä lääke tähän, kun joskus tuntuu, että mikä on minun kutsumukseni. Mennään Herran eteen, kutsujasi eteen ja kysyä Herra, miten voi tänään sinua palvella. Ja se on kumma juttu, että sieltä vaan alkaa ohjeita virtaa. Ja joskus tuntuu siltä, että jos tuo jättäisi väliin, mutta jos tuo palvelisi. Kyllä minä monesti
täytyy tunnustaa, että päivittäin tulee semmosia, että en huomaa olevani siellä voittosaatossa, vaan olen tunaroinut. Olen jättänyt jonkun asian tekemättä, minkä olen kokenut. Mutta jonkun asian joka päivä yritän tehdä ja päivä päivältä haluan enemmän totella Jumalaan. Ja ehkä tämä on vähän kärjistettyäkin. Pyhä Henki vähän vetäisi takaisin. Joskus nimittäin Pyhä Henki on nuudellut minua, kun on alkanut liikaa niin vähättelemään omaa palvelutehtoa. Minulla on semmoinen tapa välillä, että ajattelen, että nyt ne ajattelee, että tuo pappi nyt on ylpeä ja siellä kertoo, miten hyvä Jumalan palvelija hän on. Ja pyydän anteeksi Pyhältä Hengeltä, että tässä rupesi vähättelemään. Ihan pois semmoisen, että Pyhä Henki sitä, et sinä nyt niin metsään mene joka päivä. Vaikka lähellä siellä käy ihan ojan pientareella siellä välillä mennä. Aamen. Nyt ei enempää tuosta 4. versistä, vaan sitten viides jae. Eihän sitäkään, joka kilpailee seppelöidä, ellei hän kilpaile sääntöjen mukaisesti. Ja sitten seuraavassa puhutaan peltomiehen vaivan näkemisestä. Tässä on muuten aika jännä ajatus, että tässä niin kuin peltomies, maanviljelijä, sotamies ja kilpaurheilija saa niin kuin hyvän palautteen. Joten nyt on ihan turvallista olla kilpaurheilija ja sotamies ja sitten vielä peltomies. Meillä ehkä niin kuin on ollut silleen turvallisempi tämä maanviljelijä, ollaan aina ajateltu, että se on. Mutta että Raamattu antaa itse asiassa monesta sadanpäälliköistä varsinkin, ketkä on vähän tämmöisiä sotajohtajia siellä, antaa hyvän palautteen. No niin, ei siitä sen enempää, ettei. Joo. Eihän sitäkään, joka kilpailee seppelöidä, ellei hän kilpaile sääntöjen mukaisesti. Oikeastaan tähän kilpailuun meillä on annettu hyvin selkeät säännöt, ja ne löytyy tästä kirjasta, joka minulla on edessäni, josta koko ajan tässä saarnaan. Se on Jumalan sana. Täältä löytyy pelisäännöt, miten tätä peliä pelataan. No, peli on ehkä huono. Toisaalta Raamattu kyllä justiin vertaa tätä meidän jalon kilvoitellut, juoksusi päättänyt ja uskosi säilyttänyt ja vanhurskauden seppeleen perimä. Eli tavallaan se kyllä tulee sieltä tämä kilpajuoksu, joten se on hyvä vertaus. Halleluja! Mutta me tarvitsemme sääntöjä ja sääntöjä tulee noudattaa. Ja kun sääntöjä noudattaa, niin sitten siellä sanotaan näin, että meidät seppelöidään. Halleluja! Eli otetaan tämä Jumalan sana ihan erityisen tarkkailun alle. Me, jotka monta vuotta ollaan oltu uskossa, niin joskus saatamme liian monesti unohtaa Raamatun sinne jonnekin hyllylle. Vasta uskoon tulet monesti lukevat paljon enemmän kuin me, ketkä olemme olleet jo pitempään uskossa. Se usko näin, se on ihan tosiasia. Meidän täytyy vähän skarpata. Nimittäin sitten kun luetaan paljon, niin tulee myös paljon muistiinpanoja ja niitä sitten välillä heitellään täällä kesken saarnankin. Menikö tuonnekin jonnekin joku yksi lappu tuonne? Laitetaan talteen. Täällä nämä rohkaisulaput. Nämä on nimittäin mukava säästää ja sitten joskus lukea, kun tuntuu oikein tukalalta, niin lukea täältä vähän teidän rohkaisuja, kun olette kirjoitelleet tämmöisiä mahtavia asioita. Eli muistetaan tämä Jumalan sanan tärkeys, että siinä on voima joka päivälle ja sitä täytyy joka päivä saada tervettä ja puhdasta ja raitista Jumalan sanaa. Se oikeastaan niin kuin tähän rukouselämäänkin, niin mä pidän, että Raamatun luku on rukousta. Eli kun mä luen Raamattua kotona, niin minun Jumala puhuu koko ajan minulle. Kirjoitetun sanan kautta. Ja sitten Pyhä Henki on läsnä olevana siellä, kaikkialla läsnä ja aina paikalla olevana ja vaikuttaa jopa minun sisälläni. Niin mä oon koko ajan vuorovaikutuksessa ja rukouksessa, kun mä luen Raamattua. Sekin on niin kuin Raamatun luku on itse asiassa rukousta. Sä kuuntelet Jumalasi. Joku ajattelee, että jes, halleluja. Joo, mikään ei ole niin mahtavaa, kun Jumala puhuu sanan kautta. Peltomiehestä ei sen enempää muuta kuin, että täällä sanotaan, että se, joka vaivaa näkee, niin ennen muita pitää päästä osalliseksi hedelmistä, että Jumala on myös luvannut, että kun me teemme hänelle työtä ja palvelemme Jumalan valtakunnan eteenpäin menemiseksi, niin siellä on runsas ja hyvä hedelmä ja me saadaan myös nähdä sitä ja nauttia siitä. Toisin sanoen, mitä haluan sanoa sinulle, ei ole synti, jos tunnet hyvää oloa sisäisessä maailmassa, kun palvelet Herraa. Joskus joku asia on semmoinen palvelutehtävä, ei heti innosta, mutta sitten kun teet Jumalalla ja huomaat, että kerta kaikkiaan, olipa mahtavaa, että lähdin tähän hommaan mukaan.
Herra on antava sinulle ymmärrystä kaikkeen. Eli Jumala antaa ymmärrystä tähän kaikkeen. Muista Jeesusta Kristusta, joka on. Nyt tähän jakeeseen jää. Muista Jeesusta Kristusta, joka on. Otetaan yksi semmonen näytepala, tai oikeastaan otetaan kaksi kappaletta. Toinen otetaan Nasaretista ja toinen otetaan Genesaretista. Kaksi eri paikkakuntaa ja lähdetään liikkeelle pienestä kaupungista nimestä Nasaret. Jeesus eli lapsuutensa Nasaretissa ja kasvoi siellä miehuuteen saakka, kunnes sitten noin 30-vuotiaana hän lähti varsinaiseen palvelutehtäväänsä. Nyt hän oli jo vähän aikaa vaikuttanut tässä palvelutehtävässä ja on siellä sitten tulossa kotikulmilleen Nasaretiin, pieneen kaupunkiin. Itse asiassa löydät sen tuolta Matteuksen evankeliumista, siellä 13 luku ja sieltä ihan loppuvärssyjä. Siellä sanotaan jakeessa 54 näin. Eli Jeesus on jo tehnyt palvelusihmeitä ja toiminut voimallisesti. Ihmeet ja merkit ovat seuranneet hänen palvelutehtävänsä. Nyt hän tulee käymään siellä kotikaupungissaan ja menee sinne heidän kirkkoonsa, temppelinsä eli synagogaan julistamaan Jumalan sanaa ja mitä täällä sanotaan. Ja hän tuli kotikaupunkiinsa ja opetti heitä heidän synagogassaan niin, että he hämmästyivät ja sanoivat, mistä hänellä on tämä viisaus ja nämä voimalliset teot. Eikö tämä ole se? Eli mistä silloin tämä viisaus, voima ja tämä ihmeellisyys tuossa Jeesuksessa? Meidän tuttu kaveri. Mähän istuin koulussa sen vieressä. Naapurin tatti muistaa, minähän silitin sen päätä. Eikö tämä ole se rakentajan poika? Eikö hänen äitinsä ole nimeltään Maria ja hänen veljensä Jaakob, Joosef, Simon ja Juudas? Voitaisiin sanoa, että Jaakko, Joonas ja Simo ja Juuso tulisi heti paljon lähemmäs, eikö? Mä nimittäin heti rupesin miettimään, että ajatelkaa Tero Pitkämäkeä. Muistaakseni asuu Nurmossa. Nurmo taitaa kuulua Seinäjokeen. Kun Tero saapui sieltä voittajana, en tiedä saiko hän heti kultaisen mitalin. Mulla on niin hirveä vaiva muisti, mutta joka tapauksessa sai jonkun mitalin tämmöisestä isosta kilpailusta. Oli sitten MM-kilpailu tai sitten joku muu, ja ehkä sitä ennen jo oli, mutta otetaan tämmöinen ihan merkittävä. Niin ei pelkästään nurmolaiset ja seinäjokelaiset tai pohjalaiset, vaan ihan täällä Keski-Suomessa asti niin tuntui hyvälle, että meidän Tertsi, halleluja, Herra on sama, eilen, tänään ja huomennakin aina, ja hän aina haluaa siunata omiansa. Ole siunattu. Eikö heti nurmolaiset niin kato tonttia, menee heti sinne juttelemaan, että eikö me katsottais joku tontti, että saatais pysymään se meille. Ihan varmasti. Mä luulen, että jos ei siinä vaiheessa jo hänellä ollut taloa siellä rakennettu, niin kyllä heti ruvettiin niin. Eikö ihan luonnollinen kytkös, että kun meidän kylän poika tai meidän kylän tyttö tai että minä tunnen tuon ihmisen, että hän on ollut minun kanssa samalla luokalla, niin se heti herättää meissä semmoista. Mutta mitä oman kylän ihmiset sanoo Jumalan pojalle? Ja eivätkö hänen sisarensa ole kaikki meidän parissamme? Mistä sitten hänellä on tämä kaikki? Ja he loukkaantuivat häneen. Mutta Jeesus sanoi heille, ei ole profeetta halveksittu muualla kuin kotikaupungissaan ja kodissaan. Ja heidän epäuskonsa tähden hän ei tehnyt siellä monta voimallista tekoa. Ja itse asiassa toi 54. jae siellä sanottiin jo näin, että mistä hänellä on tämä viisaus ja nämä voimalliset teot. Voi olla, että siinä ne ihmeet jo tuli, mitkä sillä paikkakunnalla tuli. Siellä synagogassa kirkkorakennuksen sisäpuolella. Vaikka Jumala olisi halunnut vuodattaa siunauksensa koko tuohon kaupunkiin, pieneen kaupunkiin nimeltä Nasaret, joka oli hänen kotikaupunkinsa, jossa hän oli elänyt useita vuosia, vuosikymmeniä, 30 vuotta. Mä rupesin miettimään tätä epäuskoa, koska itse tunnustan, että olen hyvinkin tämän isän kaltainen, jonka poika tarvitsi Jeesukselta apua. Jeesus kysyi, että jos sinulla on uskoa, niin se sanoi heti, että on, minulla on uskoa. Ja sitten jatkaa, että auta minua. En muista, onko se vähäuskoisuudessa vai onko se epäuskoisuudessa vai epäilevässä uskossa.
sitä en tarkistanut nyt kreikan kielestä eikä mistään muustakaan, vaan nyt muistelen tässä sitä Raamatun paikkaa. Että usko minä Jeesus sinuun, mikä sinä olet. Mutta voisiko se nyt minun kohdalle tulla tällä kertaa? Niin siinä niin kuin tavalla, että me kipuillaan tämän kanssa, mutta tässä epäuskossa, mikä tässä mainitaan nimenomaan tässä Nasaretin kohdalla, oli kyse semmoisesta uskosta, epäuskosta, joka työnsi Jeesuksen pois luotansa. Ei sinun sinapin siemenen verran, eli vähäinen usko, ei työnnä Jumalaa pois sinun elämästä, vaan sillä jo siirretään vuoria. Halleluja! Tämä on pastorin sinapin siemenen vertaisella uskolla, jolla on annettu uskon määrä, niin kuin Raamattu sanoo jokaiselle meille. Siirretään jo vuoria. Halleluja! Mutta se oli jotakin muuta. He eivät uskoneet Jeesukseen Jumalan poikana. Ja jos se jo klikkaa, niin sitten kaikki muuhan murenee, eikö niin? Eli siellä vaikutti epäusko, joka työnsi Jumalan mahdollisuudet ja Jumalan voimat tuon kaupungin kohdalla. Ja nyt me haluamme sanoutua irti kaikesta tämmöisestä epäuskosta tässä yhdessä, joka työntää Jumalan poikaa pois. Vaan nyt kaikki se usko, mikä meidän sisäisessä maailmassa on, vaikka se olisi kuinka pieni hitunen, me kohdistamme Jeesukseen, Kristukseen. Me kaikki uskomme täällä, että Jeesus on Jumalan poika. Me kaikki täällä uskomme, että hän on kuollut minun syntien tähden. Halleluja. Ja kun sinä uskot tämän, niin kaikki muut siunaukset on niin ja aamen, ja sinä voit vastaanottaa ne. Halleluja. Joo, kohdista se uskosi. Kaikki se usko. Vähäinenkin oikeaan osoitteeseen ja Jumala siunaa. Ja Raamattu itse asiassa kertoo, että usko, jonka Jeesus vaikuttaa, eli kohdistat hänen uskosi, se alkaa vaikuttamaan niin, että ihme tapahtuu. Usko, jonka Jeesus vaikuttaa, saa ihmeen aikaan. Siellä sanottiin kauniin portin pielessäkin, kun Pietari ja Johannes toimivat. Ei ole kyse heidän suuresta uskosta tai tämän ihmisen, joka parantuva, oli kyse uskosta, jonka Jeesus lahjoitti. Halleluja. Ja tänäänkin lahjoittaa meille usko. Me kohdistamme vaan sen pienen oman osuutemme häneen. Halleluja. Ei tarvitse yhtään enempää kuin se, mikä on, niin kohdista Jeesukseen. Halleluja. Tämä vapauttaa minua, että minäkin voin saada Jumalalta siunauksia, kun ei tarvitse pinnistää. Minä en tykkää pinnistää. Kyllä minä tykkään välillä kärsiä vaivaa ja sitäkin, mutta pinnistäminen jotenkin, se on sanana jo semmoinen raskas. Ajattele seuraava tilanne. Jeesus lähtee pikkukaupungista Nasaretista, koska siellä vastaanotto oli heikonlainen, epäusko oli vallannut heidät. He olisivat voinut päättää toisen, niin kuin me päätimme Teron kanssa, että jes, Tero suomalainen, jes, toi mitali, vau. Nyt oli paljon isommasta mitalikantajasta kyse. Jeesus lähtee sieltä pois. Kerrotaan seuraavassa luvussa, miten siellä hän ruokkii 5000 miestä, naiset, lapset päälle. Sitten siellä kerrotaan, miten Jeesus kävelee vetten päällä. Eli heti hyvin voimakkaita ihmeitä. Epäusko oli siellä takana. Ajattelen, että Jumala sanoi itse, Jeesus sanoi itse, että heidän epäuskonsa tähden. Eli Jumala kunnioittaa meidän valintaa niin paljon, että jos me emme halua häntä meidän elämäämme, ei hän väkisin tule. Vaan hän poistuu meidän elämästä ja menee sinne, missä tuo sanoma kelpaa. Ja onneksi se on kelvannut meille kaikille. Ajattele, eikö se ole mahtava homma? Ja Herra tulee siunaamatta uurasten pitäjää suurella voimalla. Minä uskon niin. Halleluja. Halleluja. Ja sen uskon on vaikuttanut Jeesus. Että Jumala tulee suuresti meitä kohtaamaan. Hän kohtaa meitä jatkuvasti aina suurella ja armollisella tavalla. Eli veden päällä kävely. Sitten ollaan siellä ihan Genesaretin rannalla jo ja sitten annetaan ohjeistus opetuslapsille, tai se annettiin eka ohjeistus, sitten Jeesus käveli ja sitten he tulevat Genesaretiin. Ja nyt ihan muutama ja siihen sitten päätämme tämän Jumalan palveluksen. Eli jakeesta 34. Kuljettuaan yli he tulivat maihin Genesaretiin. Ja kun sen paikkakunnan miehet tunsivat hänet, lähettivät he sanan kaikkeen ympäristöön ja hänen tykönsä tuotiin kaikki sairaat. Ihan erilainen tilanne, huomatkaa. Jeesus tuli Genesaretiin siinä 10 kilometrejä. Että ei nyt ihan siinä, mutta ei kumminkaan kaukana. Että tuossa vähän niin kuin, olisiko tuolla Vaajakosken kohdilla suurin piirtein, jos tälleen nyt vähän ajatellaan tässä näin.
Niin siellä, että nyt me työnnettäisiin Jeesus pois ja sitten Vaajakoskella kerrotaan tämmöistä. No siellähän kerrottiin heti ihan vieressäkin, koska sitten kun Jeesus lähti, niin sitten siellä jo kenties sitten niin tällä järven toisella puolella jo tapahtui, sitten ne meni yli. Eli tavallaan siellä heti alkoi tapahtua siellä, missä vastaanotto oli kohdalla. Niin täällä sanotaan sitten näin. Kun sen paikkakunnan miehet tunsivat hänet, lähettivät he sanan kaikkeen ympäristöön ja hänen tykänsä tuotiin kaikki sairaat. Ja he pyysivät häneltä, että vain saisivat koskea hänen vaippansa tupsuun ja kaikki, jotka koskivat, paranivat. Piste. Semmoinen kokous, Jumalan palvelus oli siellä Genesaretissa. Jeesus tulee paikalle, kansa tuntee, ihmiset tuntee, äkkiä sana kiirimaan, tää on Jeesus paikalla. Sitten ne tulee, ei ole yhtään hengellisen laulukirjan laulua laulettu, ei yhtään ylistysvirttä ole veisattu, ei yhtään alkurukousta ole täräytetty. Vielä hyminää vaan kuuluu sieltä yleisöstä, odotuksen hyminää. Ja sitten sanotaan, ja he pyysivät häneltä, että vain saisivat koskea hänen viittansa tupsuun, vaippansa tupsuun. Ja kaikki, jotka koskivat, paranivat. Tänään mä haluan tarttua Jeesuksen viitan liepeisiin. Ja mä tänään haastan sinua ja itseäni, että tänään kun me tartutaan nyt tähän Jumalan pojan viitan liepeeseen, niin tartutaan tällä tavalla. Tahtosi Herra, tapahtukoon. Totta kai me voidaan tuoda monia asioita ja tarttua myös jos meillä on sairautta tai mitä tahansa. Mutta jotenkin mä tuon semmoisella yhdellä tämmöisellä idealla kaiken sen, mitä meidän olemuksessa ja fyysisessä olemuksessa ja sisäisessä maailmassa ja kaikki tarpeet me tavallaan tuodaan siinä yhdessä lauseessa. Tahtosi Herra, tapahtukoon. Nyt oleellista on se, että me tartumme häneen kiinni. Ja hänestä lähtee voima. Ja kaikki tulevat kosketutte. Että kun mulla on huono toi äidinkieli. Hän koskettaa meitä jokaista. Mulla ei taju jotkut sanat vaan kosketututuksi. Menikö se sinne? Joo, minä olen se Mooses. Kankea kieli. Jollekin tuli mieleen, että Mooses ei ollut hidas älyinen. Saat anteeksi sen, koska heti vaatte, että ei voi mitä säätää. Halleluja! Tartutaan tänään Jeesukseen. Kohdistetaan uskomme hänen. Ristinmiehen ylösnousee Jumalan poika, joka Kolkatalla ratkaisi kaiken. Halleluja! Siunauksen virta on tänään auki. Tartutaan Jeesukseen, hänen käteensä ja hänen viittansa liepeeseen. Saadaan terveyttä, parantumista, eheytymistä. Herra, syntimme anteeksi ja kaiken sen siunauksen, jonka sinä haluat antaa. Tahtosi Herra, tapahtukoon. Aamen. Ja ole siunattu siellä nettipäätteen äärellä. Jos haluat antaa elämäsi Jeesukselle, niin siellä vaan kun olet siellä kotonasi ja kuuntelet tätä lähetystä ja ehkä katsotkin siinä, niin julistan sinulle ystäväni sen takia, että haluat Jeesuksen oman elämäsi pelastajaksi ja Herraksi. Jumalan pojaksi, joka tästä eteenpäin vie sinua voittosaatossa, Kristussaatossa, niin julistan sinulle sen takia, että sinä haluaisit avata sydämesi kaikki sinun syntisi anteeksi ja saat omin korvin kuulla, minun syntini on anteeksi. Aamen. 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 Ja jos joskus liikut täällä Uuraisten alueella, niin tervetuloa. Tai vaikka liikusit vähän pidemmälläkin, niin ohjaahan kuule sitä ratista tänne päin. Olisi upea nähdä sinut täällä Jumalan huoneessa Uuraisten helluntain seurakunnassa. Siunausta sinulle. Haluan myös sanoa sinulle, joka siellä haluat parantua jostakin asiasta, ihan saman sanoman, mitä tässä äsken sanoin, niin tartutaan missä tahansa asiassa Jeesuksen viitan liepeeseen, siihen tupsuun ja sieltä virtaa voima, joka parantaa ja koskettaa, mikä sinun tarpeesi